faskia aiheena. Ja en tiedä, oletteko te hoidattanut teidän hevosen faskia käsittelyllä minkä verran, tai miten paljon itsellä on siitä pohjatietoa, niin käydään siis perusjutut ensin läpi, että mitä se faskia ylipäätään ensinnäkin on. Eli faskiallahan me tarkoitetaan oikeastaan kaikkea sidekudosta, mitä kehossa on. Ja jänteet yleensä ajatellaan sellaisena omana juttuna, mutta periaatteessa nekin on tietyn tyyppistä faskiaa. Ja me voidaan jakaa faskia tämmöiseen 3 pääkategoriaan, eli puhutaan siitä ihan pinnallisesta faskiasta, joka on heti tämän ihon alla. Eli iho on tässä pinnassa ja sen jälkeen heti tulee se pinnallinen faskia. Ja se pinnallinen faskia on sitä, mitä monesti lähdetään ennen hierontaa avaamaan, jolloin me saadaan sinne jo heti semmoista tietynlaista niin kuin elastisuutta sinne kudokseen ja aktivoituu hermotusta. Eli faskiaahan on oikeastaan viimeisen 10 vuoden aikana oikeastaan vasta lähdetty kunnolla tutkimaan. Ja sitä ennen se on ollut vain semmoista valkoista staffia, joka on siellä, niin kun sitten vaikka leikkaatte lihaa, niin siellä näkyy semmoista valkoista kalvostoa, niin jotain tämmöistä jätemateriaalia. Mutta nyt on vasta ruvettu tajumaan, miten käsittämättömän tärkeä asia se faskia on. Ja yksi syy, miksi se faskia on niin tärkeää, on se, että itse asiassa kaikki hermotustoiminta, niin ne ei ole siellä lihassolussa, vaan ne on siellä sidekudoksessa. Ja käytännössä se faskia antaa aivoille tietoa siitä, kuinka jännittyneessä tilassa joku lihas on. Ja yhtä lailla se on se, missä on se tuntoaistimus. Eli silloin kun se faskia on jumissa syystä tai toisesta, niin se on se, mikä aiheuttaa sitä kipua, särkyä, ärsytystä. Jos me otettaisiin se faskia pois siitä, vaikka siitä lihasklöntistä, niin sinne jäisi vaan semmoista veristä mössöä. Eli käytännössä se faskia on myös se, joka antaa sille lihakselle sen muodon. Ja tämän pinnallisen faskian alla, niin siellä on heti rasvakerros, eli se liittyy tosi vahvasti siihen rasvakerrokseen. Ja jos vaikka on tosi paljon rasvaa, niin se on yksi, mikä itse asiassa kiristää sitä faskia ja tekee semmoisen tosi pinkeen siitä kudoksesta. Ja voi aiheuttaa jatkuvaa kipua ja särkyä. Ja yleensä se, kun me hierotaan jotain semmoista aluetta, missä no Vilkki nyt täällä on pientä tämmöistä ylimääräistä, niin se alue, missä on sitä niin kuin ihraa, niin se voi olla oikeasti joskus tosi, ihan siis kosketusarka, tosi kipeä. Ja sen takia kaikki semmoinen, jos esimerkiksi satula painaa tänne sään alueelle ja täällä on tätä löllöä, niin se voi olla hevoselle hirvittävän kivuliasta. Paljon kivuliaampaa tämmöiselle pulleille hevoselle kuin semmoiselle, jolla ei ole sitä ylimääräistä rasvakerrosta siellä. Ja sitten sen pinnallisen faskian alla on myös heti lymfanestekiertojärjestelmä, eli mikä liikuttaa nesteitä elimistössä ja liittyy myös immuunipuolustukseen. Eli lymfanestekiertohan aktivoi sitä meidän immuunipuolustusta, eli kaikki ne bakteerit ja virukset ja epätoivotut jutut laitetaan sinne lymfanestekiertoon ja sitä kautta ne menee sitten lymfarauhasiin, jota on kaikissa näissä taivealueissa, niin kuin just kainaloissa ja polvitaipeessa, nivustaipeessa. Eli siellä on ne semmoiset suuret lymfakeräset, johon sitten sitä lymfanestettä viedään, jotta niin kuin ne taudin aiheuttajia päästään tuhoamaan. Eli jos se pinnallinen faskia on tosi jumissa, niin se heikentää immuunipuolustuksen toimintaa, koska se sitten litistää myös ja kiristää niitä lymfateitä siellä. Eli se on tosi tärkeää, että me pidetään se pinnallinen faskia auki. Ja siihen me myös tänään sitten vähän keskitytään, että mitä me voidaan ihan mielellään vaikka päivittäin tehdä, että me helpotetaan sitten kaikki näitä elintoimintoja. Sitten se seuraava kerros on niin sanottu syvä faskia. Ja sitä on esimerkiksi siellä lihaksen sisällä, sitä syväfaskiaa. Ja se on myös erittäin hermotettua, yhtä lailla niin kuin tämä pinnallinenkin faskia. Ja sitten me tarvitaan vähän enemmän voimaa, kun me mennään siihen syvempään faskiaan. Eli meidän pitää vähän enemmän niin kuin tehdä semmoista hinkuttavaa liikettä. Ja ne faskiakerroksethan on siellä niin kuin limittäin ja lomittain toistensa päällä. Eli varsinkin kun me halutaan liikuttaa sitä syvää faskiaa, niin meidän pitää tehdä niin kuin semmoista liikettä, että se avaa sitä joka suuntaan, jolloin ne faskiakerrokset rupeaa tällä liukumaan suhteessa
toisiinsa. Ja sitten on vielä siellä sisäelinten ympärillä on viskeraalista fasciaa. Ja sen tehtävä on tietysti sitoa kaikki sisäelimet paikoilleen. Muutenhan ne vaan lähtisi liikkumaan. Hevonenkin on iso, valtava, massiivinen eläin ja mittikään kun se hyppää esimerkiksi, se tarvii tosi paljon sitä voimaa ja niiden täytyy pysyä paikoilleen sisäelinten. Plus, että niiden täytyy myös olla joustavia. Eli siellä täytyy olla sitä liikettä, koska ne sisäelimet heiluu ja vie siellä niinku tilaa. Jos miettikää vaikka keuhkot, kuinka ne laajenee ja supistuu, niin siellä pitää olla sitä sellaista elastisuutta. Ja se faskia muodostuu pääosin 3 komponentista, eli tämmöisistä kollageensäikeistä. Ja se kollageeni on sitä, mikä on tosi semmoista vahvaa ja voimakasta. Niin kuin jänteet on paljon sitä kollageensäijettä. Ja tietyt kalvoalueet kehossa, niin niissä on enemmän sitä kollageensäijettä. Ja sitten siellä on elastiinia, ja se on se, mikä antaa sen elastisuuden, sen joustavuuden. Ja tietyillä alueilla taas tarvitaan tosi paljon sitä liikettä, tosi paljon joustoa, ja siellä on enemmän sitä elastiinisäijettä. Ja sitten se 3. tärkeä on itse asiassa vesi ja siihen veteen liittyvät ainesosat, josta tärkein on hyaluronihappo. Ja jos juo vaikka liian vähän jatkuvasti, niin se on hirveän helppo tapa saada kaikki tämä faskia jumiin, koska siinä on pakko olla sitä nesteytystä. Muuten ne kuivuu ja ne kalvokerrokset vaan niin kuin jämähtää, niin kuin liimautuu yhteen. Ja sitten siitä tulee semmoista tosi joustamatonta ja kireetä siinä alueesta. Ja jotta sitä hyaluronihappoa muodostuu, niin siellä täytyy olla tietynlaista painetta, vähän niin kuin semmoista pumppausliikettä. Ja se juominen on yksi tosi iso juttu, mikä on tärkeää ja millä me saadaan tosi nopeasti niin kuin keho ja kalvot kuivumaan. Mutta toinen tärkeä elementti on liike. Eli jos me ei liikuta, niin ne kalvot rupeaa kuivuu ja surkastuu ja haperoituu. Ja nyt jos me mietitään niin kuin hevosta vaikka niin kuin tämmöisenä luonnonvaraisena eläimenä, niin mitä ne tekee? Ne on jatkuvassa liikkeessä. Ne voi niin kuin 10 kilometrejä päivän aikana liikkuu hitaasti, rauhallisesti. Sitähän se liike yleensä on pääsääntöisesti niin kuin käyntiin. Sitten ne saattaa ottaa hetkellisesti nopeita pyrähdyksiä, ravipyrähdyksiä, laukkapyrähdyksiä. Pääsääntöisesti ne niin kuin vaeltaa etsien ruokaa ja kävelee hitaasti. Ja se liike on äärimmäisen tärkeä. Se mitä ne ei tee, ne ei todellakaan seiso niin kuin meidän nykypäivän hevoset tekee. Eka pienessä tarhassa 1 miljoonan loimen alla, ne vaan seisoo. Sitten ne laitetaan karsinaan, missä ne vaan seisoo. Ja sitten me tehdään niiden kanssa rajua liikettä yhtäkkiä. Niin kuin ravataan tuntia, laukataan toinen tunti ja hypätään esteitä. Eli kaikki on tavallaan väärin sen kehon kannalta, jos me mietitään sen niin kuin optimaalista toimintaa. Eli ensin se seisominen niin kun lähtee tekemään siitä faskiasta tosi semmoista niin kun jäykkää, kovaa. Se rupeaa katoa sitä elastisuutta, se rupeaa rappeutua, koska se verenkierto, aineenvaihdunta toimii hyvin. Se ei saa niin kun ravinteita, se hyaluronihappo ei pääse muodostumaan, kun puuttuu se pumppaus. Sitten me laitetaan se rajuun liikuntaan. Niin onko ihme siitä, kuinka paljon niille tapahtuu sit niin kun vaikka erilaisia repeämiä ja tulee niin kuin jänneongelmia, koska se jännekin oli sitä yhtälaista faskiaa. Ja sitä faskiaa on semmoisena paksuna kerroksena lähellä kaikkia näitä nivelalueita. Eli ne nivelalueet on erityisesti semmoista, missä on sit sitä tukea ja stabiliteettia, mikä on niiden tehtäväkin sitten niiden kalvostojen. Ja sitten sen jälkeen ne yhtyy niin kuin siihen jänteeseen, joka myöskin oli tietyn tyyppistä hyvin kollageenipitoista faskiaa. Ja me ollaan tämän kuivumisongelman kanssa monesti tekemisissä, varsinkin talviaikaan, koska ei kaikkia hevosia oikeasti juoteta tarhoihin. Eikä ne välttämättä juosta jääkylmää vettä siellä, se tuntuu ikävältä. Niin monet hevoset oikeasti kuivuu talvella paljon enemmän kuin ne kuivuu kesällä, vaikka kesällä sit hikoilee ja näin, mutta yleensä se niin kuin luontainen juominen tulee siellä. Sitten jos ne juo niistä pienistä automaateista, missä ne joutuu painaa itse sitä, sitten sieltä tulee liruvettä, ei ne jaksa juoda tarpeeksi. Eli ämpärijuotto on aina paljon suositeltavampaa kuin nämä tämmöiset automaatit, missä sitten yleensä
tietenkin tulee vielä hitaasti se vesi, ettei se lähde valuu yli ja muuta, niin monet hevoset kuivuu ja se näkyy niiden faskioissa ja se altistaa niitä sitten vammautumisille. Ei ainoastaan niin, että ne jänneongelmia lähtee tulee sinne kehoon, vaan myös ne lihakset voi huonosti, koska nekin on puristuksissa siellä. Eli jos se kalvo sen lihaksen ympärillä on tosi kireä syystä tai toisesta, niin se lihashan ei pääse toimimaan kunnolla. Se ei päästä tekemään sitä omaa tehtävää, eli supistaa ja lyhentyä ja sitten taas niin palata lepopituuteensa. Ja sitten meillä on niin kuin ongelmana tämmöinen yleisjumi ja se, että ne lihakset ei pääse kunnolla tekemään sitä niiden työtä. Ja kun ne ei pääse kunnolla supistelee, niin ne ei myöskään pääse kunnolla ravitsee sitä kehoa, ravitsee sitä faskia, niin tämmöinen kierre tulee siitä tämmöinen rappeuttava kierre. Ja yksi tekijä myös, mikä sitten vaurioittaa sitä faskia, on tulehduksellinen tila elimistössä. Ja yksi asia, mikä aiheuttaa jatkuvan tulehduksen elimistössä, on ylipaino. Eli jos on rasvaa, on jatkuva tulehdustila elimistössä. Se on pieni hiljainen tulehdus koko ajan, joka rappeuttaa kudoksia ja se rappeuttaa sitä faskiaa. Tekee siitä niin kuin heikompi laatusta siitä kudoksesta, jolloin taas vammautumisriski lisääntyy siinä kehossa kaikin tavoin. Ja nämä on sellaiset aika tyypilliset ongelmat nykypäivän hevosille. Eli ne on liian vähän nesteytettynä, ne liikkuu liian vähän ja sitten kun ne liikkuu niin kuin suhteessa liian rajusti. Ja sitten niillä on tää elintaso kerros. Tää jo ei jäänyt. Puhutaan eli muista hevosista. Joo, se on kyllä vähän loiskaavaa. Ändillähän on vaan levossa olevia lihaksia, koska Ändi on vähän sairaslomalla. Mullakin on levossa olevat vatsalihakset. Joo. Eli nämä on niin ne sellaiset jutut. Sitten tietenkin, jos me liikutaan liian rajusti suhteessa siihen niin omaan kapasiteettiin, niin silloin voidaan saada niitä revähdyksiä, venähdyksiä aika helpostikin aikaiseksi. Ja ensin ne voi olla pieniä, vähän niin kuin mikrorepeämiä. Sitten kun sitä toimintaa vaan jatketaan, niin pum, sitten tuleekin joku niin kuin oikein ligamenttivaurio tai sitten joku jänne repeä jossain. Ei ne jänteet niin kuin huvikseen repeille. Ja suurimmalla osalla se tapahtuu. Sehän se liikutuksen aikana ei niin, että tapahtuu jotain semmoista isoa traumaa, että kaatuu tai joku potkaisee. Ne on tietysti asiat erikseen. Vaan ihan normiliikutuksen tullaan jostain lenkiltä ja sitten se ontuu. Niin kuin se ongelma on ollut siellä paljon pidempään. Et jänteethän on tarkoitettu kestää oikeasti. Miettikää niin kuin, miten massava eläinhevonen, niin kuin tämmöinen pieni ponikin oikeasti on. Ja nämä jänteet täällä jaloissa, nämähän on ihan kuin luuta. Monet luuleekin, että tämä on niin kuin luuta, vaikka se on niin kuin jännettä. Ja jänteen päässä on aina lihas. Eli nämä jalkojen jänteetkin nehän lähtee niin kuin täältä, ylhäältä. Eli täällä on ensin se pehmyt kudos, se lihas, jossa on se faskia pinnalla, sisällä. Ja sitten se muuttuu pikkuhiljaa täällä sitten näihin paksuihin jänteisiin. Ja jos meillä on ongelma jo täällä, niin pikkuhiljaa se lähtee vaurioittamaan myös sitä niin kuin jännealuetta. Ja sitten se on yleensä se heikko lenkki sit kuitenkin, koska siellä on se kollageensäie. Eli siellä ei ole sitä elastiinia niin paljon sitä joustoa. Ja sen takia se sitten napsahtaa monesti niin kuin siitä kohtaa. Ja varsinkin jos siellä on pidempää aikaa tapahtunut sitä, että siellä on pientä mikrotraumaa, siellä on pientä tulehdusprosessia päällä, jolloin se lähtee niin kuin haperoituu. Ja toki ikä vaikuttaa. Meillä kaikilla siinä, että me ruvetaan vähän jäykistyä ja kangistuu ja just ei olla enää niin hyvin nesteytettyinä. Ja hevosella sanotaan, että semmoinen 15 vuodesta ylöspäin niin rupeaa tulee helpommin niitä faskia-ongelmia ihan sen niin kuin iän mukana tuomia ongelmien vuoksi. Mutta jos meillä on kovassa käytössä nyt joku tämmöinen estehevonen tai oikeasti ravihevonen, jolla ruvetaan niin kuin 2-vuotiaana vetää jo aika rankkoja juttuja, niin yleensä ne ongelmat tulee paljon aikaisemmin sieltä esille. Käytännössä meillä käy mikä tahansa sellainen, missä on sellainen vähän tasainen ja pikkusen pyöristetty niin kuin pinta. Ja sen takia me tehdään nyt tämän näköisellä työkalulla. Saatte kaikki tuosta tämän teille käyttöön. Tämä käy vallan mainiosti myös. Tämä on vain sellainen ammattityökalu. Tämä on yhden englantilaisen kiropraktikon
tekemä. Tämän saisi tilattua vain Englannista, tämä maksaa 200 €, mutta me käytän 2 € välinettä. Mutta tämä on niin tasapainotettu, eli mä voin käyttää tätä, mulla on niin tämä käytännössä koko ajan kädessä ja se ei häiritse mua, niin kuin, että se on vähän eri. Mutta me pärjätään tällä ihan hyvin, te ette tarvii niin tämmöistä työvälinettä. Eli me lähdetään tekemään. Jos teillä on jotain omia tämmöisiä kuossaskrapoja, saa käyttää myös yhtä lailla, mutta tästä saatte tämmöiset mukaan. Tämä riittää meille. Eli silloin me näytän kohta tarkemmin, mutta lähdetään tavallaan tätä pintafaskia käsittelemään. Ja mennään ihan tämän karvan suuntaisesti. Eli tämä karva toimii liukasteaineena. Jos te teette itsellenne, niin on hyvä, että voi tehdä näinkin, mutta on parempi, jos on vaikka pikkasen öljyä, vähän mikä liukuu, että siinä ei tule sitä ikävää kitkaa. Tai sitten vaatteen päältä. Eli voitte myös itsellenne tehdä näitä kaikki. Nämä kaikki koskee myös meitä, nämä samat asiat ihan yhtä lailla. Tai koiraa tai kissaa. Et samoja juttuja voitte tehdä teidän muillekin lemmikeille ja itsellenne. Ja sitten kun me halutaan avaa sitä syväfaskia, niin sitten me vaan otetaan siihen vähän enemmän sitä liikettä ja käydään joka suuntaan. Eli kaikki tietää tuommoisen pesusienen, rutikuivan pesusienen, eikö niin? Otatte mielikuvan rutikuivasta, oikein keltainen perinteinen rutikuivan pesusieni. Se on ihan kivikova silloin, kun siellä on nesteytystä. Jos te laitatte sen tommosen, rupeatte kaataa siihen täältä ylhäältä vettä, mitä tapahtuu? Laajenee. Joo, mikä laajenee? Se sieni. Lähteekö heti laajenee? Ei. Kyllä, se roiskuu vaan ympäri, se valuu niin kuin siitä. Jos te nyt monta tuntia kaadatte sitä vettä, niin pikkuhiljaa se lähtee imeytyy, mutta ei siinä käytännössä tapahdu mitään. Millä te saatte sen pesusienen kostumaan? Ja se pesusieni on vähän niin kuin meidän faskia. Millä me saadaan se pesusieni kostumaan, että se vesi kostuttaisi sen pesusienen? Mitä pitää tehdä? Puristaa. Eiks niin? Lähdetään rutistaa ja puristelee sitä pesusientä, jolloin se vesi imeytyy sinne. Ja tää on myös se juttu, mitä meidän faskiat tarvii. Sen takia on pakko olla liikettä, niin kuin pumppaavaa liikettä, jolloin lihakset supistelee ja laajenee, koska silloin ne puristelee sitä faskiaa. Ja sen takia, kun me tehdään manuaalisesti täältä pinnalta, niin me tehdään vähän sitä samaa, kun me puristeltaisiin sitä pesusientä. Sen takia niin kun hieronta ja ylipäätään käsittely täältä pinnalta auttaa tosi nopeasti ja tehokkaasti sitä faskiaa kosteutumaan. Eli se on niin kun se yksi pointti hieronnasta on nimenomaan se, että me saadaan sitä kehoa kosteutumaan. Eli se niin kun kuiva faskia rupeaa kosteutumaan. Ja se on meidän idea myös, kun me lähdetään esimerkiksi tämmöisellä pintafaskia-työkalulla tekemään sitä hommaa ja sitten lähdetään vähän hinkkaamaan semmoista kohdista, missä on jumi. Me halutaan sitä nestekiertoa liikkeelle, me halutaan sitä pientä puristusta sinne, jolloin sitä kosteutumista lähtee aika lailla välittömästi tapahtumaan. Yes. Okei, lähdetään sitten katsomaan muutamia tekniikoita, mitä teidän olisi hyvä tehdä teidän omille hevosille. Eli kun me halutaan lähteä avaa sitä faskia ja sitten haluatte nyt lähteä vaikka nyt oikeasti tehokkaasti treenaamaan. Se on monien idea. Hevosiakin me halutaan tehokkaasti treenaa, eikö niin? Niin se mikä olisi hyvä ennen treeniä on herätellä sitä meidän hermostoa, herätellä sitä nestekiertoa ja siihen me voidaan tätä pientä työvälinettä käyttää. Eli me lähdetään herättelemään sitä kehoa. Niin näettekö, mä lähden tämmöisillä aika lyhkäisillä vedoilla käymään läpi. Ja tässä ei tarvitse kauhean kauan niin tehdä. Idea me vaan niin käydään, me annetaan informaatiota sinne hermostolle, koska muistatte, ne hermotus ja tuntoaistumus oli tässä faskiassa. Eli heti ihon alla. Eli mä en paina paljon, mutta vaan ihan on tuossa ihon pinnassa ja se on heti siinä alla, mihin mä haluan sitä informaatiota. Ja tällä tavalla te voitte käydä ihan koko kropan läpi. Ja itselle kun me tehdään, niin me otetaan tuolta niin kuin alhaalta ylöspäin ja täältä tänne, viedään tänne niin kuin nivusiin, viedään tänne kainaloihin, näihin lymfateihin, koska samalla se vaikuttaa myös sen lymfanestekiertoon, kun me ollaan sen pinnallisen faskian kanssa tekemisissä.
Eli yhtä lailla me voidaan tehdä se hevoselle ennen kuin me lähdetään liikuttaa sitä. Eli mä itse tykkään käydä niin kuin kaulan alueen ensin, koska kun me saadaan niska rennoksi, kaikilla varmaan on ollut joskus jotain niskahartian seudun jännityksiä ehkä tälläkin hetkellä. Kun niska rentoutuu, niin silloin se vaikuttaa tavallaan heti siihen, että koko kroppa lähtee rentoutuu. Ja hevosilla, eikö niin, mehän yleensä haluttaisiin, että se olisi rento sieltä niskasta ja sitten me voidaan asettaa sitä ja se olisi paljon pehmeämpi sieltä, niin lähdetään rentouttaa sitä kaunarangan aluetta. Ihan täältä kallon pohjasta mä lähden tekemään tämmöisiä vetoja. Tässä ei siis tosiaan tarvitse tämän kauempaa työskennellä, kun me lähdetään aktivoimaan sitä kehoa niin kuin siihen meidän suoritukseen, kun lähdetään tekemään sen tyyppistä juttua. Ja sitten jatketaan täältä. Otetaan täältä lavan päältä. Te voitte ihan suoraan seuraa tätä karvaa. Tässä ei tehdä vielä niin vastakarvaan. Eli tämän idea on nyt nimenomaan herätellä tätä kroppaa. Ja tämä olisi suositeltavaa tehdä aina ennen liikutusta. Tämmöinen kevyt herättely ei mene kauaa, mutta auttaa sitä hermostoa aktivoitumaan. Ja vähän niin kuin se herättelee sitä kalvostoa sieltä myös. Tämän idea ei ole myöskään se, että me lähdetään nyt, että onpas tossa jumi ja sitten mä lähden hoitaa, vaan tämä on se, mitä me lähdetään tekemään sitten ennen liikutusta. Ja nyt kun te saatte tämän pienen työkalun teille, niin lähtekää tekemään tätä. Teette tämän aina ennen liikutusta. Siinä kun te olette harjannut, niin sitten sen jälkeen niin lähdetään tekemään täältä. Ja sieltä sitten otatte jalat kanssa mukaan, tietenkin molemmat puolet käsitellään, mutta nyt vaan näytän tässä näin pikaisesti. Aktivoi täältä jännealueita samalla kanssa. Ja erityisesti täällä niin kun, nivelten ylä- ja alapuolella, kun nämä jännealueet, niin siellä on paljon sellaisia proprioseptoreita, eli asento-, tunto-, aistisoluja, jotka kertoo esimerkiksi just aivoille, miten jännittyneessä tilassa se jännealue on. Ja tällä me herätellään vähän sitä, eli me herätellään sitä niin kuin, tavallaan sen kehon ja aivojen välistä yhteistyötä, tosi pienellä jutulla. Eli tää on nyt teille läksyksi lähteä tekemään aina, kun te lähdette liikuttaa hevosta. Tosi nopeasti, siinä ei mene kuin pari minuuttia, kun te käytte sen hevosen läpi. No sit se toinen tapa, miten me voidaan tätä hyödyntää tosi tehokkaasti, on liikutuksen jälkeen. No mitä me halutaan liikutuksen jälkeen, että kehossa tapahtuu? Ideoita? Palautuminen. Joo, palautuminen. Ja mistä me halutaan palautua? Joo. Joo. Ja mitä siinä rasituksen aikana tapahtuu kehossa? Joo, tulee tämmöisiä niin kuona-aineita, aineenvaihtatuotteita, muun muassa maitohappoja. Ja mehän halutaan ne nopeasti pois, jolloin se palautuminen tapahtuu. Koska jos niitä happoja jää pyörii sinne, niin mitä siitä seuraa? Jume ja kipeät lihakset. Joo. Yleensä se, että sitten ollaan seuraavan päivän silleen, että ai. Pääseekö mä kävelemään hevosen ihan samalla lailla? Voi olla niitä. Se voi olla, jos hevonen vaikka seuraavan päivän tosi kankee, niin se voi olla, että siellä on just vähän jäänyt niitä aineenvaihtatuotteita pyörii sinne, ärsyttää sitä kudosta, ottaa vähän semmoista epämiellyttävää oloa. Ja toki tietysti voi olla nivelongelmia, että sekin on aina hyvä pitää mielessä. Mutta kun me halutaan sitten poistaa sitä, niin meillä on vähän erilainen tekniikka. Eli tää herätteli, lyhkäiset, nopeat, tämmöiset vedot. Niin me lähdetäänkin, voitte miettiä, että vähän niin kuin lähdette työntää sitä likavettä pois. Eli sitten me lähdetään tekemään hitaasti, rauhallisesti tämmöistä tasasta liikettä. Me vähän niin kuin puserrettaisiin se likainen pesusieni sieltä, jolloin on mahdollisuus sit saada sinne taas puhdasta vettä. Eli tärkeää olisi juoda, nesteyttää tietenkin, että saa sen puhtaan veden, että se paskavesi ei pyöri siellä elimistössä. Ja sitten me lähdetään ottaa tämmöiset hitaat, rauhalliset vedot. Eli sitten treenin jälkeen, sitten kun te rupeatte treenaamaan, että syksyllä kaikki rupeaa mennä salille aina, perussetti, kesän grillikauden jälkeen, Andykin joutuu, niin me halutaan ne maitohapot täältä pois. Eli sitten se tekniikka onkin tosi hitaat,
rauhalliset vedot. Me puserretaan. Edelleenkään me ei paineta. Edelleenkin me ollaan niin kuin kevyesti, että ei ole mitään hikiotsassa työskentelyä, vaan heti ihon alla. Ja kun me lähdetään tekemään tämmöistä tosi hidasta, niin me vähän niin kuin viedään sitä likavettä, ainevanttotteita pois. Ja Andy tykkää tästä. Eli tämä on semmoinen, mitä te voitte sitten vaikka liikutuksen jälkeen tehdä. Vaikka jos on ollut vähän rankemmat treenit, jos nyt ollaan käyntilenkillä tehnyt, niin ehkä niin oleellista, että joku rankemman treenin jälkeen, niin me voidaan lähteä käyttämään tätä työkalua sitten näin. Ja itselle ihan sama juttu, vaikka just olette ollut vähän rankempi ratsastus ollut, niin käykää just teidän pohkeet ja reidet, niin se auttaa teitä, että ette ehkä ole niin kipeä seuraavan päivänä. Ja siihen sitten hyvä nesteytys vielä päälle. Eli ne on kaksi semmoista, miten me voidaan just ennen liikutusta ja liikutuksen jälkeen hyödyntää niin kuin sitä faskian vapauttamista siellä. Okei. Sitten me voidaan muutenkin käyttää tätä sit ihan vähän niin kuin hieronnan tukena yleisesti. Eli kun mä itse lähden hieromaan, niin mä käyn aina eka nämä faskiat just läpi. Mä herättelen sen kehon. Se keho on paljon valmiimpi vastaanottamaan sitä hoitoa, kun me lähdetään sitten kaikkea muuta tekemään. Eli sitten hoidon yhteydessä niin me lähdetään käymään. Tää on ehkä vähän semmoinen puolikas versio noista kahdesta edellisestä. Eli lähdetään hitaasti tekemään tämmöisiä pitkiä vetoja. Mutta mä yleensä käyn niinku samalla alueella muutamia kertoja. Ja tässä vähän niinku tunnustellaan, että miltä se faskia tuntuu. Eli kun se on ihan ok, niin se liukuu tosi nätisti. Sitten semmoisessa kohdassa, missä se faskia on jumissa, te yleensä tunnette jopa tällä työvälillä, varsinkin tuolla niin kuin tietyllä metalliseoksella, että siinä tuntuu vähän niin kuin ruttu. Se jämähtää siihen ja sitten siinä voi tuntua sellaista rutinaa. Ja ne on nyt niitä kohtia, missä meidän pitäisi sit työskennellä vähän voimallisemmin, koska siellä ne faskiakerrokset on niin kuin liimautunut keskenään, niin sitten meidän tarvii avata niitä. Eli jos te tunnette siellä jonkun semmoisen rutun, niin siihen me jäädään sitten nykyttää. Ja tässä me joudutaan pikkasen enemmän käyttää voimaa, koska me halutaan päästä sinne syväfaskiaan. Eli sitten me nykytetään joka suuntaan. Mutta tätä me ei tehdä koko keholle, vaan nimenomaan niihin ruttukohtiin. Ja sitten siitä päältä muutama kerran. Jos kun pienen hetken sitä käsitellyt, niin sitten tuutte ja testaatte uudelleen. Se ruttu hävisi. Yleensä se faskia reagoi tosi nopeasti. Painaatko se siinä kohtaa enemmän? Joo, tässä mä painan enemmän, koska mä haluan myös sinne syväfaskiaan. Mulla on pikkusen enemmän painetta kuin tää ihan pintafaskia käsittely. Jos mä painan tässä hirveästi, kun mä teen tätä, niin sehän tapahtuu se, että mä litistän ne lymfatiet. Ja mä haluan nimenomaan, että se lymfanestekierto niin aktivoituu. Ja sen takia tässä ei ole käytännössä vähän niin kuin tämän paine vaan ja niin kuin heti siinä alla. Mutta tässä kun mä haluan rutun auki, siinä mä joudun käyttämään voimaa. Ja se voi tuntua myös vähän ikävältä, se ei ole aina niin kivaa, koska sitten muistatte, siellä on se hermotus ja ne kipuhermopäätteet on siellä faskiassa, niin se voi vähän sattua. Ja sitten täytyy tietenkin katsoa, niin kuin, varsinkin itsellä nyt saa sattuukin vähän, mutta hevosen ilmeitä, ne halutaan ikinä satuttaa hevosta. Et jos se rupeaa jännittyä, niin keventäkää. Sitten menette muutaman kerran siitä ihan silleen kevyesti niin kuin päältä. Ja tällä lailla me voidaan käydä ihan yhtä lailla se koko keho niin kuin läpi ja että onko siellä niitä ruttukohtia. Mitä rupeaa sitten tuntee, kun rupeaa tunteen, niin että hei, tässä liukuu hyvin, ai tossa vähän jämähtää ja sitten jäädään siihen. Eli tää on jo niin sit semmoista kunnollista faskian avaamista, ei ainoastaan sitä herättelyä ja sitä, että vähän palautetaan, vaan me lähdetään niin avaamaan sitä faskiajumia. Ja koska niitä faskiakerroksia on vähän eri lailla eri paikoista, niin yksi semmoinen tyypillinen, missä on tosi voimakas ja vahva faskia, on tää lanneselkäkalvon alue täällä. Tää on yksi niin voimakkain faskia. Ja tähän kiinnittyy tosi paljon lihaksia. Vatsalihakset kiinnittyy täältä, nämä selän alueen lihakset kiinnittyy täältä, pakaralihakset täältä takapäästä kiinnittyy siihen faskiaan.
Ja kun te tuutte tätä selkää läpi täältä, niin yleensä tässä kohtaa te tunnette, että rupeaa paksuntua. Se on normaalia, koska siihen tulee se lanneselkäkalvon niin paksu faskia. Eli se ei ole silleen, että okei, no nyt täällä on heti kauhean ongelma, kun te tunnette, että se rupeaa jämähtää tässä. Sen kuuluukin vähän jämähtää, koska tästä alkaa koko lannerangan päällä kulkee tosi paksu, vahva faskia. Mutta se on myös semmoinen, joka tosi helposti jämähtää. Ja koska se ei kiinnitty niin paljon lihaksia, niin se häiritsee välittömästi, jos se jämähtää se faskia. Se häiritsee ne lihasten toimintaa. Se häiritsee vatsalihasten toimintaa, se häiritsee selkälihasten toimintaa, se häiritsee ne takaraajien lihasten toimintaa välittömästi. Niin se olisi myös tärkeää pitää hyvässä kunnossa ja elastisena se alue. Ja monet niin kuin alaselkäongelmat ja takaraajien ongelmat liittyy, että tämä lanneselkäkalvo on jumissa. No mikä sen sitten voi saada jumiin? Erittäin tehokas keino saada lanneselkäkalvo jumiin on se, että on liian pitkä satula. Ja valitettavasti sitä näkee tosi paljon. Eli täällä edessä yleensä ongelma, mikä aiheuttaa faskia-ongelmia, on se, että on liian ahdasta. Tai on liian leveä ja se kippaa. Ja sitten se hakkaa koko ajan tänne alueelle. Mutta takana yleensä ongelma on se, että on liian pitkä satula. Tämmönenkin pieni pyöreä otus, niin tää on tosi lyhyt tää pinta-ala, missä voi käytännössä istua. Ja osaksi teistä kaikki löytää viimeisen kylkiluun. Jos ei siinä ole ihan jäätävä rasva. Niin sitten löytää. Niin. Joo. Eli tähän löydätte, kun te menette, no tässä kääntyisikin aika rasvakerros täällä, ei kun levoissa olevat lihakset, sori. Niin me lähdetään täällä kupeesta työntää. Tossa tulee, vaikka olisi paljon rasvaa, niin tulee kova kohta. Siinä on viimeinen kylkiluu. Ja sehän ei ole sit niinku tästä kohti suoraan tänne, vaan se kaartuu. Ja nyt kun mä seuraan sitä, tossa. Tuon yli ei saisi mennä satula. Ei millikään. Tällä alueella ei ole minkään näköistä paineensietokykyä. Siellä ei ole enää kylkiluita, joiden päällä me käytännössä voidaan turvallisesti mutta istuu aiheuttamatta tähän kauhean suurta vaurioa sinne selälle. Tänne ei saa tulla ikinä yhtään mitään painoa tälle alueelle. Jos se satulahuoka tulee vähän tänne, se ei ole katastrofi, mutta niin kuin runkosatulassa se painopiste ei saa tulla tänne yhtään. Eli se on niin kuin ihan ehdoton ei yhtään. Eli silloin se painon kantojuttu tulee näille kudoksille. Eikä ne tarkoita sitä ollenkaan. Ja ne lähtee paksuuntumaan. Ja sinne tulee arpikudosta. Ja kipua, liikerajoitusta. Eli siinä alkaa tosi tarkkoja. Ne on ne yleisimmät, millä me saadaan jumia. Täältä edestä liian ahdasta tai kippaa ja painaa ja täältä tulee liian pitkä. Eli niistä pitää olla tosi tarkkoja. Tai on yhtä kuin faskia-ongelmia tosi nopeasti. Tosi nopeasti. Mutta tää lanneselkäkalvon alue on semmoinen, mikä yleensä kaipaa niin kuin paljon sitä työstöä. Ja sitten kaikki nämä kiinnityskohdat, eli tossahan sitten alkaa pakaralihakset, niin monesti niissä kohdissa te tunnette enemmän sitä semmoista jämähtänyttä kudosta. Sinänsä se on niin ihan normaalia, koska siinä on niin paljon sitä faskiaa. Mutta ne myös yleensä tarvii sit vähän enemmän tätä hinkkausta ne kohdat, että saadaan vähän irroteltua niitä kohtia sieltä. Ja selkää kun lähdetään hoitaa, niin lähdetään vetämään nämä ihan pitkittäissuuntaisesti täältä ja sitten poikittaissuuntaisesti. Eli myös tuolta selkärangasta kohti tänne kylkikulmia. Mutta tämä alue on semmoinen, mitä kannattaa hoitaa. Ja monesti tämä on sitten se alue, missä niitä ongelmia kanssa tulee. Eli nyt jos te katsotte, kun tässä ei ole kauhean kauan, kun mä ääntin käsitellyt ja nyt se on sairauslomalla, pikkusen tulee tilttiä tuolta, eli siellä vähän tuntuu epämukavalta, mutta tällaiseksi ei yhtään tule semmoista väreilyä. Ja jos sieltä lähtee tulee väreilyä, niin se on merkki siitä. Yleensä nimenomaan, että ne faskiat on tosi jumissa ja se me haluttaisiin pois sieltä.
koska ne on niin herkkiä. Hevoset on herkkiä, jotkut on herkempiä kuin toiset. Myös sen suhteen, että jotkut on niinku tosi sellaisia, että kauheastikaan niiden mielestä tuntuu, niin sitten ne jo heti väreilee, mutta niistä tuntuu. Et sitä ei voi niinku aliarvioida, koska ei se keho ei valehtele. Toiset on vaan kipuherkempiä, niin kuin meissä ihmisissäkin on niin kuin sellaisia, että kun vähän koskee, no ai, ja sitten joku on vaan, että ei ota vaan kyynärpäällä, ja sitten on siellä, joo, tuntuu hyvältä. Että hevosissa on yhtä lailla herkkyyseroja sen suhteen. Mutta se kudos ei koskaan valehtele, että jos se lähtee väreilemään, niin siellä on ongelma. Me ei haluta nähdä sitä väreilyä siellä. Eli siellä pitäisi tulla tämmöinen tilanne, vaikka nyt Andillä täällä, näette ehkä sieltä, en tiedä näettekö te, mutta täällä ei tapahdu mitään väreilyä. Minkään näköistä, vaikka mä otan aika napakasti täältä. Ja se on semmoinen tilanne, mitä me haluttaisiin nähdä, että siellä ei tule. Ja että siellä on myös tämmöinen, tälläkin alueella, niin tämmöinen pieni jousto, vaikka tää kuuluukin olla semmoinen napakka tämän alueen, se ei saa olla mikään semmoinen ihan löllö. Mutta siellä pitää olla myös pieni semmoinen jousto, koska siellä pitää olla myös sitä elastisuutta siellä alueella. Missään tapauksessa se ei saa olla niin kivikova se alue, se on huono juttu. Se pitää olla kaikissa kudoksissa sitä niin kuin joustoa. Ja me voidaan ihan käydä tää koko kroppa tällä samalla tekniikalla läpi. Etsii löytyykö sieltä semmoisia ruttukohtia. Jos löytyy, niin kuin tossakin, se itse asiassa näkyy tossa. Joskus ne näkyy tässä karvassa semmosina muutoksina, kun te katsotte. Niin toi on se kohta, johon me jäädään sitten nityttää ja avaamaan sitä. Voi olla arpikudosta. Hevoset sählää tuolla ja välillä joku vähän nappaa lujempaa ja tulee pientä arppikudosta sinne tai potkaisee ja muuta. Ne ette yleensä tunnette tällä, koska ne voi olla, jos on mennyt vähän sen syvemmälle, niin siitä jää niin kuin jäljet käytännössä sinne faskiaan. Vaikka se ei näkyisi enää pinnassa, mutta tunnette niin kuin sitten tällä, että mikäs tuolla on. Niin se ei muuta kuin käsitellään sitä aluetta. Ja faskiahan uusiutuu tosi hitaasti. Se on vuodesta 1,5 vuoteen kestää ennen kuin siinä on uusi sidekudos. Siksi sen hoitaminen ei ole semmoinen niin kuin naps, pikajuttu, vaan että me saadaan oikeasti pysyviä tuloksia sinne, ainakin joku arkikudoksen hoidossa, niin se on vuoden projekti. Yhtä lailla jos joku jänneongelma tulee, se on vuoden projekti ennen kuin sinne on muodostunut tavallaan se täysin terve uusi kudos. Onko jollain teistä ollut joskus joku jäätynyt olkapää esimerkiksi? Tai tenniskyynärpääoiretta? Joo. Se on vuoden projekti, että se kuntoutuu, koska se on faskia-ongelma. Ne tulehtuu ja jämähtää ja liimautuu ja tekee arkikudosta sinne alueelle. Eli jos joku tulehduksellinen prosessi jossain, se tosi helposti tekee arpikudosta. Se lähtee paksuun, toisesta tulee arpeen. Siksi se on niin kuin tosi joustamaton se alue. Se on vähän niin kuin kehon tapa myös korjaa sitä, mutta se ei välttämättä ole kauhean hyvä juttu tämmöisillä alueilla, missä kumminkin pitäisi olla iso liikettä. Eli niin kuin arpialueet on tärkeää aina niin kuin lähteä heti alusta saakka hoitaa niitä, että sitten tulisi mahdollisimman vähän sitten sitä semmoista paksua joustamatonta sidekudosta sinne alueelle, koska se heikentää sitten sitä liikkuvuutta ja lisää tietysti riskiä, että tulee uudelleen. Voi olla, että joku kohta parantuu, mutta sitten vähän matkan päässä tapahtuu uusi repeäminen, koska se kudos on niin rasittunut. Se joutuu tekemään niin kuin vähän tupladuunia, kun joku kohta ei toimi. Eli niitä faskia-linjoja voisi ajatella, että ne on vähän kuin kuminauhoja meissä. Jos teillä on hyvä kuminauha, niin tehän voitte vetää sitä tälle, eikä se katkee mihinkään. Mutta sitten kun siellä on nyt ruttukohtia, eli semmoinen mikä ei jousta, vaikka kaikki muut joustaisi, niin se on heti aika paljon heikkolaatuisempaa. Sitten kun venytetään tarpeeksi, se napsahtaakin siitä kohtaa poikki. Eikä siellä ole samaa elastisuutta enää. Niin niitä me haluttaisiin niinku pois, että se olisi mahdollisimman vähän ruttukohtia siinä kuminauhassa, jolloin se elastisuus niinku pysyisi siellä yllä. Ja tänään saatte tosiaan tällä tekniikalla käydä nyt teidän hevoset läpi ja katsoa, tunnetteko te sieltä jotain. Jos te tunnette joku ruttukohdan, niin voitte pyytää mua siihen, niin mä tuun vaikka kattoon ja katsotaan, mitä katsotaan. Sitten tämä etureiden alue.
Tää on semmonen kanssa, missä on tosi paljon fasciaa. Tehän tunnette, se on tosi semmonen voimakas, vahva alue. Niin tää on semmonen, niin vaikka mä tekisin perushieroa, niin mä käyn aina sen niin fascia-alueena läpi aika napakasti. Eli täältä tonne polveen saakka. Tää lihas kiinnittyy tuohon polven alapuolelle. Ja täällä te voitte tehdä tämmöistä hyvää fascia-työskentelyä. Lisää heti liikerataa tonne takajalkaan kyllä voimakkaastikin. Ja voi vähän nykytellä täällä. Kaikkien nivelalueiden ympärillä kannattaa pikkusen nykyttää, koska siellä se muuttuu niin kuin paksummaksi aina automaattisesti fascia. Ja sitten se muuttuu sit jänteeksi. Jos siellä on rasitusta, niin sit se rasittaa sitä jännettä myös. Sit se jänne voi napsahtaa sen takia sitten poikki sieltä. Pahimmassa tapauksessa tulee niitä repeämiä. Eli tämä on se, miten me tämän työkalun kanssa työskennellään. Ja sitten mä näytän, miten me käytetään sit ihan käsiin, jos meillä ei niin vaikka nyt olisikaan mitään mukana, niin mitä me sitten lähdetään tekemään. Käytätkö muuten asiaa? Niin, Joo. onko se niinku ihan sellainen niinku 90 asteen kulmassa niinku tuohon ihoon nähden vai vähän jotenkin kaltevasti? Ei, silloin voit käyttää näin, voit käyttää näin. Mikä nyt yleensä se tulee aika mukavasti tähän nyt käteen. Eli tavallaan tää on se alue, mikä... Niin, joo. Mä tarkoitin, että on kohti suorassa just siihen vai joo, sä voit kaltevasti. kokeilla vähän, mikä tuntuu sun käteen. Joo. Hyvältä. Ja sitten semmosia pieniä alueita me voidaan nykyttää vaikka tuolla pienellä, vaikka tuossa kallon pohjassa. Me voidaan nykyttää tällä kärjellä. Saadaan sinne. Ilmeisesti tuntuu ihan hyvältä aina hengen mielestä. Monestihan just nämä kiinnityskohdat on sellaisia, mistä sieltä helpottaa, niin sieltä voi vapautua tosi paljon kipua pois. Ja aina kun te löydät joku rutisevan kohdan, niin okei, tää on se kohta, mikä tarvii vähän ekstra. Haittaako se kone on määrä? Haittaa. Se varmaan oikein liikkuu. Niin, ei liuu. Se on Käytännössä sit liikutuksen jälkeen on hikisiä. no, jos se on hirveän hikinen, niin kyllä sä tän saat niinku vedettyä, tehty. Vähän niin kuin tuolla lastalla, jos olet pessy sen. Joo. Niin sit voit ehkä pikkasen enemmän painaa, että sä saat sen siellä. Siihen kyllä, että tavallaan hieroa me ei voida oikeasti märkäävästi yhtään, koska me tarvitaan siihen se öljy, eli se karva. Mutta tällä sä pystyt kyllä niin kuin semmoisen liikutuksen jälkeen sen jutun vetää. Ja jos sä lähdet tekemään tätä työskentelyä, että me lähdetään hakemaan ja etsitään ruttua, niin sit kuiva hevonen on sulle aika paljon helpompaa. Tai sillä voi olla se joku hikiloimi päällä. Sä voit tehdä tämän siis myös loimen päältä, kunhan ei tule sit sähköiskuja. Voi silleen, että jos on joku fliiseloimi, niin sit se voi säpsäyttää, mikä ei välttämättä ole kauhean kiva tuntusta kummallekaan teistä. Joo. Joo, eli sitten semmonen tämmönen elastiininen fascialinja, mikä olisi hyvä kanssa aina käsitellä säännöllisesti, ei välttämättä joka päivä, mutta ainakin kerran viikossa, on tää nukhauligamentti eli niskaside, joka on heti tämän harjan alapuolella. Eli sehän on se, mikä aikaansaa, että hevonen pystyy ylipäätänsä laskemaan päänsä alas ja sitten nostaa sen ylös. Jos mä katkaisisin tämän siteen tästä, tämän ligamentin, niin tämä pää romahtaisi. Eli nämä lihakset itsessään ei pysty ylläpitämään tätä hevosen painavaa päätä. Sen takia täällä on tämä tosi vahva tämmöinen ligamentti, niskapunoksesta myös puhutaan. Ja jos se on tosi jumissa, niin hevosen on ihan vaikea vaikka laittaa päätä alas. Ja on ihan mahdotonta saada sitä kunnolla niin siinä ratsastuksessa pehmeäksi ja asettumaan ja riipadaan, mitä näitä nyt on hienoksi. Eli me halutaan, että se niskaside on elastinen. Täällä on paljon sitä elastiinia. Jos toi otettaisiin tuosta vedettäisiin, niin se olisi vähän semmoinen, voitaisiin niin vetää sitä, voisi jotain kuminauhaa. Ja tämä sama ligamentti muuttuu sitten tässä säkäalueella semmoiseksi hyvin kollageenipitoiseksi säikeeksi. Eli sitten se menee täällä näiden okahaarakkeiden päällyssiteenä. Ja se on taas semmoista, mikä ei jousta kauheasti. Eli se on tosi napakkaa. Ja sen idea on tietenkin, että se sitoo nämä ligamat toisiinsa. Ja sen ei ole tarkoituskaan olla kauhean joustava, vaan sen on tarkoitus olla stabiliteetti ja tukea tämä selkä, että se selkähän ei liiku. Että hevosen selkähän ei oikeastaan liiku.
sehän on tosi liikkumaton verrattuna vaikka esimerkiksi meidän selkään tai jonkun koiran selkään. Niin me ollaan semmosia tosi liikkuvia, mutta hevosella näiden ligamenttien tehtävä on estää sitä liikettä. Emme voitaisi ratsastaa sillä, jos sen selkä olisi semmoinen kuin vaikka meidän selkä tai koiran selkä. Että se jokainen ligama liikkuu semmoilta, vaan ne ei liiku. Nämä ligamentit sitoo ja ne lihakset tukee, että se ei liiku. Se niinku selän alue. Et hevonen taittuu sit näistä taitekohdista, lannenrangasta ja sitten tuosta lavan alueelta. Tämä keskiselkähän on ihan tämmöinen niinku jäykkä pötkylä, jota sitten kylkiluut vielä täältä sivusta tukee. Eli sen takia sinne selkään ylipäätänsä voidaan laittaa yhtään mitään sen rakenteen takia. Et ehkä hevosella olisi parempi, että sillä olisi sellainen koiran selkä, niin me oltaisiin koskaan keksitty, että niiden selkään voi mennä. Mutta näin se nyt menee. Yes. Eli me halutaan, että tämä niskaside on tosi elastinen. Ja siihen on hirveän helppo hoitotoimenpide. Ajattelee, että otetaan se kuminauha, niin me halutaan vähän kuin pullataikina, että me saadaan sitä joustoa sinne. Eli lähdetään tekemään tämmöistä. Näettekö te sieltä? Tämmöistä siksakkia. Täältä lähdetään vaivaamaan ihan kuin pullataikinaa. Toinen käsi työntää, toinen vetää. Tämä on semmoinen tosi tehokas tapa lisätä tänne tätä elastisuutta ja pehmeyttä. Ja kyllä tämänkin voi tehdä vaikka joka ikinen kerta ennen kuin lähtee ratsastaa. Ei yhtään tee haittaa. Tätähän me halutaan, että se hevonen olisi joustava täältä. Otaanko se tälleen niin kuin koko kämmenellä? Joo, ihan koko kämmenellä täältä näin. Tämä on tämmöistä kivaa. Voidaan tukistaa ja vähän ravistella. Tätäkin voidaan tehdä. Irrotella täältä näin. Sä irrottelet sieltä selkeästi hänen alahuultansa. Joo. Kyllä on hyvin elastinen alahuulu, se lähtee roikkuun. Täältä näin, mutta käsitelkää tätä. Tämä on ihan älyttömän hyvä. Saada sitä elastisuutta, pehmeyttä, joustoa sinne niskasiteen alueelle. Ja sitten miten me voitaisiin tätä niin käsiin käydä tätä faskiaa läpi. Ja mitä väliin kannattaa tehdä? Tämä on enemmän semmoinen niinku rentouttava, rauhoittava. Kun te haluatte oikein hellitellä teidän hevosta ja tehdä semmoista hoitoa, mikä ei oikeasti tuota yhtään kipua. Koska toi saattaa vähän, kun me käydään tuolla faskiatyökalulla, saattaa välillä oikeasti sattua. Jos olette joskus käynyt vaikka teitä kireätä pohjetta, niin se ei välttämättä ole kaikkein ihanin aina. Niin miten me saadaan sitten sitä hevosta rentoutettua ja sitä faskiaa rentoutettua, niin me lähdetään liikuttaa sitä sitten ihan käsiin. Ja tätäkin tekniikkaa te voitte käyttää niinku ihan mihin tahansa kehon osaan. Mä näytän nyt vaikka tästä tähän lapaan, niin te näette. Eli tää ihohan liikkuu. Jossain kohdissa tuutte huomaa enemmän, jossain vähän vähemmän. Eli sillä on 4 liikesuuntaa. Tonne, sitten tänne taakse, sitten on ylös ja alas. Eli ensimmäisenä testaa, että miten se liikkuu. Nyt mä huomaan, mä en tiedä näettekö te sieltä, mutta tohon suuntaan, tohon pään suuntaan tää liikkuu tosi hyvin. Mä vien tänne, niin paljon huonompi tuo liike. Nyt mä katson, miten se menee ylös ja miten se menee alas. Eli ylös se menee paljon paremmin, tähän se jämähtää. Mä menen ensin siihen helppoon suuntaan. Mä niin testaan ne suunnat. Mä vien sen tonne, mikä oli kaikkein helpoin. Pidän siinä hetken. Pikkasen lisään sitä painetta, että mä saan sitä vielä liukumaan lisää. Ja palautan sen takaisin. En niin, että mä irrotan, vaan mä tuon sen niin kuin takaisin. Sitten mä haen sen seuraavaksi helpoimman suunnan. Se oli tuolla ylhäällä. Pidän. Ihan vähän venytän lisää. Palautan takaisin. Sitten mä haen ne vähän vaikeammat suunnat. Saada venyttely aikaiseksi. Nyt mä menen sinne alas. Pidän hetken. Ihan vähän saan sitä vielä lisää. Palautan ja sitten tänne taaksepäin. Pidän hetken. Ihan vähän venytän lisää. Palautan. Ja sitten tähän loppuun voitte tehdä vielä tämmöisen ympyräliikkeen. Vähän niin kuin ne kaikki suunnat
tulee vielä kerran ja me katsotaan, miten paljon se liikkuu. Eli tässä liikkuu vaan tää kudosalla, niin sun käsi ei liiku. Sen verran mennään, mitä se kudos antaa myöten. Ja tää on tosi tehokas tekniikka käydä läpi. Ja tietenkin, jos mä hoidan tämän lavan, niin mä hoidan myös toisen lavan. Eli aina niin, mutta voitte hoitaa vaikka vaan lavat, jos teillä on vähän aikaa, tai vaan kaula, jos teillä on vähän aikaa. Mutta sitä kannattaa käyttää myös tänne lanneselkäkaulon alueelle. Voitte ottaa aika 2 kättä. Eli voitte ottaa Andy vähän molemmat jalat siitä alas. Parempi aina hevonen selkä suoraan. Näitä joskus selkä suoraan. Lähdetään liikuttaa. Ja vähän testaa, miten se taas liikkuu. Tässä se liikkuukin tänne taaksepäin paremmin ja tohon suuntaan paremmin. Te voitte huomaa, että siellä on tosi paljon epäbalanssia se liikkuvuuden suhteen. Vaikka mäkin on tässä niin täällä keskellä rankaa, niin se liikkuu tonne paljon paremmin. Se on vähän niin parempi tilanne kuin tällä puolella. Täältä saatte myös vähän niitä kireyksiä kartoitettua. Jos te huomaatte, että jossain liikkuu faskia tosi huonosti, niin se tarkoittaa, että sen lihakset siellä myöskin on jumissa siellä alla. Eli lähdetään hakee sitä liikettä ja tässä te tuutte huomaamaan, että onpas pieni liike, koska tässä on se paksu faskia. Ja sitten mä menen katsomaan sen liikesuunnan, mikä oli helpoin. Vähän venytän lisää ja palautan. Ja syy, miksi me haetaan eka se helpoin, on se, että me helpotetaan silloin tosi paljon sen vaikeamman puolen liikkuvuutta. Me ei mennä eka siihen vaikeampaan. Kun siellä on jo tapahtunut muutosta siinä, mikä muutenkin jo helpompi, se toinenkin puoli automaattisesti jo lähtee reagoimaan. Me helpotetaan meidän työtä, kun me mennään siihen, mikä on helpompi ensin. Ja sitten voi tehdä sen ympyrän. Ja kun te huomaatte, että teillä on tämmöinen tosi jännittynyt alue, niin laittakaa siihen vähän aikaa. Tässä ei voi silleen tälleen mennä nopeasti, koska se ei kerkeä reagoimaan, se hidas faskia, se tarvitsee aikaa. Eli me lähdetään ihan ajan kanssa työstää sitä. Ja mä voisin olla niin kuin vaikka tämän lanneselkä-alueen kanssa tekemisissä 10 minuuttia. Ihan vaan niin kuin hoitaa sitä, jos olisi nyt semmoinen juttu, mitä me halutaan tässä avata. Eli malttakaa mielenne, tunnustelkaa, katsokaa miten se liikkuu ja niin lähtekää hakemaan sitä helpotusta sinne. Ja tulee näitä helpotusmerkkejä, jotka monesti on just nuoleskelua, haukottelua, maiskuttelua. Joskus siellä voi lähteä vapautua, että hevonen voi siis sille oikeasti vaikka potkasta. No siis niin, tiedätkö, siellä vapautuu, sieltä tulee joku hermoimpulssi sellainen, että ne voi joskus olla tosi rajuja. Ne reaktiot, älkää itse säikähtäkö, jos sieltä tulee jotain sellaista. Että ne voi joskus olla, mutta monesti ne on enemmän tähän niin kuin rentoutumiseen liittyviä. Mutta siellä voi olla tosi voimakkaita tuntemuksia, kun siellä on ne hermot edelleen. Se voi tulla, se on tosi jumissa paikat, se voi tulla semmoinen hermoimpulssi ja sitten sillä hevosella tuleekin tosi voimakas se reaktio. Ne on ihan hyviä asioita ne kaikki, kun tulee niitä reaktioita. Eikö se kipu aina siinä väreilynä? Joo, se että siellä on joku jännitys. Se on huono. Joo, joka tämä tarvii hoitoa, Joo. niin se väreilee. Sitten sieltä tulee, niin se paljastaa meille sen jutun. Ja eli ihan mitä vaan. Jos olisi täällä vaikka nyt oikeasti hevosella vatsalihakset tosi jumissa, silloin on ollut vaikka maha-haavaa tai tämmöistä, niin kipuhan aiheuttaa aina. Kipu on yksi, mikä saa faskia jumiin, siis todella nopeasti. Jos meillä on kipu jossain, me jännitetään, kaikille varmaan tuttu. Te jännitätte teidän lihaksia ja faskia jännittyy automaattisesti. Samoin stressi. Eli stressin vaikutusta ei pidä aliarvioida ollenkaan. Eli kunnon stressi, oli sitten tämmöinen akuutti stressi tai pidempiaikainen stressi, varsinkin pidempiaikaisessa stressissä, mikä voi olla vaikka kivun aiheuttamaa, niin lähtee kortisoliin erittyy elimistöstä. Ja kortisoli on aika paskamainen hormoni faskioille, koska se rappeuttaa niitä. Se rappeuttaa sitä rakennelmaa, jolloin siitä tulee just semmoista haperoa. Ja sitten se myös ylläpitää tietysti sitä tulehduksellista niin kuin, tilaa siellä, mikä rappeuttaa sit myös lisää sitä faskia. Kaikki siitä tulee tosi nopeasti semmoinen kierre siitä kivusta, että se ei ole vain se tuntemus, vaan se lähtee vaurioittaa niitä kaikkia kudoksia.
Mutta myös henkinen stressi aiheuttaa tätä samaa. Eli kehohan ei katso, että onko tämä kivusta tämä stressi vai onko se siitä, että on nälkä tai on janoja, nämä perustarpeet jo tyydytty tai niin kuin vituttaa, ärsyttää joku juttu tai sitten muuten vaan niin kuin hermostunut, vaikka joku muutto. Kaikki tämmöisethän aiheuttaa voimakkaan stressireaktion aina. Yhtä lailla meissä, mutta eläimessä myös, joka ei ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Se lähtee jäykistää kaikkia kudoksia, myös faskioita, ja voi aiheuttaa sitten isoakin ongelmia. Ja se voi aiheuttaa sinne niin kuin viskeraaliseen faskiaan myös jumia. Sitten siellä on sisäelimet vähän puristuksissa, suolistuu vähän huonosti, ei pääse ravintoaineet imeytyä. Aina ne vaikuttaa niin moniin asioihin, ne jutut, vaikka ne tapahtuisikin vain henkisellä puolella. Et ne on välittömästi myös fyysisellä puolella. Ja toiset on taas herkempiä kuin toiset näissä jutuissa. Riippuen mikä se meidän niin kuin stressialttius on, mikä on se stressikynnys. Jos vatsan alueella yhtä lailla me voidaan lähteä tekemään, jos olisi ollut jotain vatsaongelmia, maha-alaa, hiekkaa, whatever, niin avaamaan näitä. Ja tässä kannattaa olla sillä lailla varovainen, että jos siellä on akuutti kiputilaa vielä päällä, niin tämä voi jo sattua hevoseen. Niin. Ja yhtä lailla täällä me lähdetään hakemaan niitä liikesuuntia. Tässä olla kärpä nyt vaan siellä. Haetaan nyt liikesuuntia. Ja sitten me lähdetään hakemaan se maksimaalinen liike, mitä se iho liikkuu. Pidetään hetki, vapautetaan ja toiseen suuntaan. Eli tuliko tämä idea nyt silleen selvä, että voitte käyttää? Ja huomaatteko, mulla on aina kontaktikäsi. Ja kontaktikäsi ei ole vaan silleen huvikseen, vaan se vie huomiota pois siitä, mitä mä teen. Eli mulla on kontaktikäsi, niin aivot ottaa täältä infoa, niin vaikka siellä olisi joku kipeämpi kohta, niin se hevonen ei kiinnitä siihen niin paljon huomioon. Et jos mä käsittelen jotain isoa aluetta, niin sit mulla voi olla molemmat kädet tässä näin. Ja kyllä mä tykkään, että mulla on kontaktikäsi. Se on vähän niin kuin tämmönen safe-issue myös. Ja sitten myös, että jos siellä nyt olisikin joku, mä huomaan, että se reagoi tähän, mä voin irrottaa tän, mutta mä en irrotakaan tätä otetta. Niin sitten me estetään se, että hevonen oppii, kun se tekee vähän jotain, niin kaikki kädet irtoaa. Koska sitten niitä nopeasti tulee sille, tai vähän tuntuu, niin sitten ne rupeaa steppailemaan. Ja sitten me ollaan koulutettu niistä vaikeasti hoidettavia, yleensä ihan vahingossa. Koska totta kai me sitten irrotetaan sit kipeästä, että pitääkin irrottaa, ei me jäädä siihen. Mutta kun mulla on kontaktikäsi ja sitten mä teen sitä työskentelyä täällä, täältä tulikin joku epämiellyttävä tuntemus, mä irrottaa sen, mutta tämähän jää tänne. Niin tavallaan se hoito jatkuu kuitenkin, että mä voin ehkä vaihtaa paikkaa, mennä toiseen paikkaan. Ja tää on itse asiassa paljon ergonomisempaa, että mulla on niin aina olla lähellä hevosta. Lähdetään tekemään näitä juttuja. Mutta voitte kokeilla, mikä tuntuu. Sitten kun te tunnette teidän oman hevosen, te tiedätte, miten se reagoi mihinkin. Mutta sitten jos teillä on kiire, niin 2 kerralla saatte jotenkin vähän isomman alueen tehtyä kerralla. Mutta testailette vähän sen mukaan, mikä niinku tuntuu sit hyvältä. Mutta ihan yhtä lailla tänne jalkoihin me lähdetään tekemään tätä juttua. Eli nostetaan, lasketaan. Täälläkin voidaan ottaa vielä nämä sivuliikkeet, mutta monesti täällä me tehdään lähinnä tätä nostolasku juttua. Eli täällä raajoissa me voidaan ottaa molemmat puolet yhtä aikaa. Nosto, pito, lasku. Vedetään tuonne alaspäin, pito ja pois. Ja käydään niin kuin koko raaja muutamia kertoja edestakas. Jännealueella voidaan ihan ottaa vaikka peukalolla ja etusorvalla joku pieni alue. Tehdä tätä samaa liikettä. Eli ihan mihin tahansa te voitte käyttää isolla alueella, pienellä alueella. Missä nyt milloinkin tuntuu, että se niin kuin ongelma on. Purevalihaksissa täällä ihan yhtä lailla. Joka puolella te näette, että tämä iho ja sen alla oleva faskia liikkuu ja voidaan liikuttaa sitä kevyesti. Ja voidaan tehdä tämmöistä ympyräliikettä, jolloin se faskia liikkuu joka suuntaan. Eli tämä on nimenomaan tosi rentouttava. Tämän jälkeen ei lähdetä ratsastamaan sillä hevosella, vaan mieluiten niin, että sitten on vähintään se loppupäivä vapaata. Voitte antaa vaikka seuraavankin päivän, jos tuntuu, että siellä on ollut paljon jumeja, että sitten se taas niinku, tulee se jämäkkyys takaisin sinne kehoon. Onko jotain kysyttävää nyt?
lähdetäänkö harjoittelemaan? No ensinnäkin, että niin just tää liikkuminen sen jälkeen, että niin ne sanoit, että ei lähdetä ratsastamaan, mutta niin ylipäätään. En lähtisi, ei kävelyt, ei mihinkään. Kävelyttämään, et yhtään mitään. Sitten jos te haluatte liikuttaa, niin sitten teette ne kevyet faskia-aktivaatiot, joka valmistelee sen kehonsta suoritusta varten. Sitten jos me lähdetään tätä tekemään, tämän jälkeen me annetaan niinku vapaa, koska tää nukuttaa. Joo. Tää väsyttää. Tämän jälkeen on niinku silleen, ettei hahmota rajoja. Et ne menee, jos te vaikka käytte koko kehoa silleen tunnin läpi tämmöisellä tekniikalla, niin tähän kannatte se hevosen silleen niinku tarhaa. Mä olen aivan lyhyt, kyllä se menee nukkumaan sen jälkeen, koska täältä vapautuu niin paljon mielihyvähormoneja ja kaikki, mitkä kilpailee niiden niinku stressi- ja kipuhormonien kanssa. Niin ne hevoset on ihan tööt sen jälkeen. Eli sitten kun te lähdette tätä tekemään, niin antakaa se on sitten se, niin kun te vietätte yhteistä vapaapäivää sen hevosen kanssa, niin ne hetket. Ja talvella jos te teette, niin ehdottomasti sit loimisen jälkeen, koska hevostakin voi, vaikka sillä olisi karva, niin voi hetken aikaa paleltaa, koska tämä vaikuttaa niin vahvasti sinne hermojärjestelmään. En tiedä, miten paljon te olette itse käynyt jossain hoidossa, mutta jos te olette käynyt jossain tosi aika rentouttavassa, niin yleensä sen jälkeen paleltaa tosi paljon. Jos ette käynyt urheiluhieronnassa, niin ei välttämättä olette ihan tuskahiestä, niin kuin koettaisiin kauheata ja olette siinä, että luojelle kiitos, mitä olisin hengissä. Mutta jos te olette kivassa hieronnassa, niin voi tulla ihan viluväristyksiä ja semmoisia niin hetkellisiä, niin samalla voi tulla hevoselle. Et jos se nyt on niinku, tämmöinen keli, ei tietenkään laiteta mitään, mutta talvella jos on niinku kylmä, niin hetkeksi aikaa kannattaa niinku pitää siinä sitten. Tai olla vähän lämpimämmässä tilassa tai niin poispäin, että se niinku hermosto sitten pääsee taas tasapainottumaan takaisin siitä hoidosta. No mistä sä tiedät, että on niinku tarvii jopa seuraavan päivän, mistä sä tunnistat, että se on niinku oikein niin voimakkaasti tavallaan reagoinut? Yleensä siitä hevosen reaktiosta, jos se menee, tiedättekö te ihan silleen tööt siitä. Mutta jos se on ihan silleen normaali tiipadaa, niin kyllä me sitten nähdään niitä. Ja alkuunhan ne voi olla, että ne ei jaksa kauhean kauan edes olla sitten, että lyhyemmän hoidotatte yhden alueen kerralla, koska se vaatii myös sen hermostolta tosi paljon, kun se joutuu niin keskittyä. Andy on hoidettu niin paljon. Se on ollut mulle paljon näytehevosena, se heti tietää, että mitä mä rupean tekemään sille. Että se menee jo valmiiksi sellaiseen tilaan. Eihän näin tapahdu kaikille. Ja sitten jos siellä on kipualueita ja muita, niin voi olla vähän hermostunkin jopa siitä hoidosta. Mutta yleensä kun te hoidatte sitä hetken aikaa ja kipu sieltä laukee, niin ne voi ihan pudota. Et sieltä voi tulla niin voimakas se reaktio, kun joku kipu hellittää, ärsytystila hellittää. Niin kuin te itsekin tiedätte, jos joku hellittää, teillä on kauhean päänsärky ja te otatte päänsärkylääkkeen, niin ihanaa, olisi kyllä tarvinnut nopea helpotus. Ja hevosella voi käydä oikeasti niin. Ja sitten näette sen kyllä siitä, että se niinku silmät pehmenee ja niistä tulee vähän huumeiset, ihan kuin te olisitte doupannut sen jollain. Ja jos se saa tosi voimakkaat tämmöisiä, niin kyllä mä antaisin sen seuraavan päivän vapaaksi. Sitten se saa vielä niinku oikeasti nauttia siitä tilasta, eikä sitten heti lähdetä puskeen jotain niinku treeniä päällä. Et jos teillä on seuraavalle päivälle sovittu jotkut treenit, niin älkää tätä tehkö. Tehkää sitten tuolla faskiatyöpallossa, että aktivoivaa enemmän. Sitten ei lähdetä niinku, koska tää vapauttaa sitä hermostojännitystä niin paljon sieltä, että tää jätetään sitten vapaa päiviä. Ja toivottavasti myös hevosilla on, koska ne tarvii niitä vapaa päiviä oikeesti. Joo. Jos on selkäkipuja, käykää ehdottomasti selkää läpi. Se voi olla jopa tehokkaampaa kuin tavallinen hieronta. Ja sitten kun sitä faskia on saatu sieltä irroteltua, niin sen jälkeen kaikki semmoinen
manuaalinen käsittely, tai kiropraktikkokäsittely ja tämmöinenkin toimii paljon paremmin. Mutta jos ne faskiat on tosi jumissa ja tänne menisi joku napsauttelee, niin voi olla, että se saisi jopa vaurioa aikaiseksi. Ja hevosilla on niin voimakkaat ja vahvat nämä faskiat. No niin kuin näiden faskien sanoin, näiden faskioiden varassa seisoo tämä koko kroppa. Niitä on niin tärkeä avata. Ja ne jumiutuu niin helposti, koska me tehdään asioita niiden kanssa, niin kuin sitä seisottamista ja vähän vääränlaista liikuntaa. Laitetaan satula tänne. Heti on faskiat jumissa. Eihän tätä selkää ole tarkoitettu, että täällä on mitään. Siihen tulee se satula, joka vielä mahdollisesti menee tuonne lannerangan alueelle, painaa täältä. Sitten ihmisen paino, joka hyppii, pomppii ja heiluu siellä, vaikka olisi mukavasti kuinka tasapaino, no ei ole. Se kovettaa ja kalkkeuttaa näitä faskioita. Niin on ihan niin kuin itsestään selvää, että niitä pitää sitten huoltaa ja hoitaa ja palauttaa. Niin me lisätään myös sitä käyttöikää. Ja sitten kaikki tietää, niin musta tuntuu, että on selkäkipua. Onko täällä joku, jolla ikinä ollut selkäkipua? Tai nuorempaankin porukkaa ei välttämättä ole ollut. Ei tiedä, mistä mä puhun, kun sanon, että on selkäkipeä. Nouseeko käsi ylös? Ei kauheasti. Kaikki vaan luikertelee jonnekin. Niin, siis hevosellahan on ihan sellainen tuntoaistimus. Itse asiassa parempi. Se on tosi herkkä. Se tuntee, miettikää teidän kipuun, niin se on kertaa 2 hevonen. Tai 3 tai 4 tai 5. Ne on niin paljon herkempiä niin kuin tuntemaan kaikkia asioita. Mutta siinä on myös se hyvä puoli, että ne on myös herkempiä reagoimaan. Että voitte joskus tehdä ihan vähän tämä käsittely, sitten yhtäkkiä ei täällä ole enää mitään. Ei tapahdu muuten teidän selille. Et kun teillä on ollut silleen, no tää on ollut nyt 30 vuotta, tää käsi ei ole noussut, niin hevosemme puhutaan sitten ehkä vaikka viikoista tai näin yleensä niiden ongelmien kanssa. Ennen kuin me sitten ruvetaan heti reagoimaan niihin, niin ne reagoi niin paljon nopeammin myös, mikä on ihan hyvä asia tietenkin. Mutta ne myös voi kipeytyä helpommin ja nopeammin. Samalla lailla sekin kannattaa pitää mielessä. Sitten sä teit ihmisille niin vastakarvaa ja hevoselle niin myös jalat alaspäin, karvan myötäisesti. Joo, koska tämä toimii meille niin kuin liukasteaineena. Tämä on meille, tämä karva on niin kuin liukasteaine. Ja sitten jos siellä on se ruttu, niin se on se kohta, missä me tehdään sitten kaikkiin suuntiin. Että saadaan myös vastakarvaa niin kuin sitä kitkaa, jolloin me saadaan siihen enemmän sitä tehoa. Mutta nimenomaan se, että hevosilla ei ole tarvetta sitä nestettä kerryttää samalla tavalla niin kuin niihin esimerkiksi täältä niin nostaa ylöspäin. Ei, paitsi jos mä lähtisin tekemään ihan lymfakäsittelyä, niin sitten joo. Mutta hevosella kun se kävelee, niin tämä kaviomekanismi toimii semmoisena pumppuna, joka liikuttaa sitä nestettä automaattisesti niin kuin ylöspäin. Ja kun me saadaan sitä kireätä faskiaa löysytettyä vähän, niin se nestekierto pääsee liikkumaan, että se ei ole siellä puristuksessa. Sitten se aktivoi sitä lymfanestekiertoa ja nestekiertoa ylipäätänsä saman tien.